Tervetuloa Inputs Productionin pariin. Tänään vähän testaillaan Battle Reportin tekemistä. Meillä on Joonaksen kanssa Blitz-peli, eli pelataan pienennetyllä pelikentällä 24 tuumaa kertaa 24 tuumaa, ja pelataan tosiaan Dominationia. Obot on skaalattu nyt sitten pienemmän kentän mukaan, eli ne täytyy olla vähintään 6 tuumaa toisistaan ja vähintään 3 tuumaa kentän reunoista. Obo-range itsessään on se sama 3 tuumaa. Pelataan 325 pisteen peli. Meikä Mandoliini eli Ilmari pelaa nyt sitten Halls of Thranduilia. 2 warbandia, liiderinä Legolas, kaverina Tauriel, 14 modelia yhteensä, Legolaksella Elvencloakki, pari tyyppiä kilvellä, pari tyyppiä glivella kummassakin warbandissa. Yes, Joonas sitten puolestaan rokkaa Konnun tuholaisia, eli Golfimbulin johtama jengi, 28 modelia, 3 warbandia, löytyy myös Mordor Orc Kaptaini sekä Mordor Orc Shamaani ja Golfimbulilla sitten tietty susi alla. Tässä listassa Golfimbul saa se ilmaisen hero combatin, mikäli lystää, ja örkit saa +1 to wound, jos outnumberaa vastustajan kombatissa. Myöskin jos Golfimbul on elossa kentällä, niin örkit saa +1 kaikkiin kourake-testeihin. Alright, ei siinä muuta. Lähdetään sykkiin ja nähdään taistelu kentällä. Domination. Keskiovo on siellä. Siis me heitetään puolen valinta noppi. Yes. Noniin, saat valinnut puolen. Otetaan tää puoli. Asiaa. Sit saat laittaa kuule eka ovo pöydälle. Ja nyt sitten 3 tuumaa reunoista ja 6 tuumaa muista, koska on kutistettu kenttä. Ei ole minastirit, vaan on ministirit. Jep. Tossa jos tarvii mittaa. On tuonne ja Meikäläiselle. Syötit suoraan lapaan. Ai että. laitetaan. Ei, mutta totta eihän se vielä muuta se puolen valita heittänyt No, valitaan sitten uudestaan. Valitaan uusiksi. Okei, meikä saa laittaa. Ui, pistetään tonne. Laita siihen. Sitten. Katsotaan. Kans 6 tuumaa tosta keskioposta. Joo. On se kettu siellä. Sinne saa hyvin. No niin, ja sitten. Helposti mahtuu. Meikä laittaa sit vielä varmaan. Pistää tohon. No right. Sitten me heitetään vielä puolen valinta nappaa. Eiks niin? Joo. 1, 6. Tulee 3. kerta. No. Otetaan tää puoli vielä. Vielä uskoa siihen. Kyllä nämä molemmilla puolilla on 2 oboa. Alright. Noniin. Sitten Big Gamer Handshake vaan, eiks niin? Alright, eli Saat laittaa ekan warbandin. 24 tuuman deplo, tai no 12 tuuman deplo. Joo, tänne et saa laittaa yhtään mitään. laitetaan tää shamaani ensiksi ja mä laitan sen sekin. Shamaani. Shamaani 3 örkkiä kilvellä, eikö 2 örkkiä kilvellä, two-handeri ja 3 spear. 3 spearia. Eikö se pitänyt olla 4 spear? On siellä 4 spear. Oh. Mä en mitään aju, miten tää pitäisi niinku pelata. Tää on kyllä ihan oma lajinsa nyt. Okei. Sitten sun. Jos mä ottaa vaan täältä tauria, tulla heti päin näköön. Musta tuntuu, että se voisi olla ihan hauska idea. Täällä puolella on. Mitäs mä haluan niinku tuolla avoimeen? Joo. Mä tuun tauria eli jonnekin tänne. Mä tuun tästä pusken läpi jotenkin siististi. Silleen, että ollaan tossa obon rangella. Tullaan tohon. Sitten sieltä tulee 3
Mirkudia kilvellä ja 3 Clivella. Tonne. Pitäisikö tää ottaa tänne zoonaamaan? Vaikea sanoa. Mahtuuko siitä taas? Sitten teikällä. Sitten se örppikapteeni. Niin laitetaan se ainakin tänne näin ihan. Pakko ottaa pieni siirto, niin pelaajat näkee, mitä tää oikein tehdään. Sitten laitetaan nämä ihan tuuman päähän. Päin näkö, ei hemmetti. Mulla on aivan liian vähän modeleita. Ihan eri jengit. Aivan liian vähän modeleita tää. Ei tästä yhtään mitään. Eri jengit voi tulla näissä pisteissä. Mitäköhän mä keksin? Sieltä. Spieriä ja katsotaan, että toi on 6 tuumaa toi. Liikutan nämä, niin pitäisi olla 6 tuumaa sitten. No, ne tuli siihen. Okei. Mä otan nyt kyllä sit, kun täällä on tämmönen rysä, niin Legolaksen sit vaan tänne kyllä kavereittensa kanssa. No, taisikin olla Golfin. Varmaan jotain tollasta halutaan. Pakko saada sitä yksi alue kontrolliin. Okei. Sitten Golfinpuli. Siellä on. Golfinpuli. Heti lähtee flänkkään. Onko tää silleen, että varki voi mennä siitä yli? Voi mennä joo. Helposti riittää. Varsinkin tämmönen hieno korokkeellinen varki. Musta että niiden ovojen päälle ei saa jäädä. Ups. Noin ja. Eli Golfinbull tulee nyt ja Varkridereilla on Shield and Throwing Spear. Ja täällä on sitten Mordor Orc Captain ja vähän komeammalla figulla, mutta silti ihan tommosta Vänrikin tasoa. Joo. Tapaa tuonne kaikki nämä loput. Niin siinä olisi koko armeija. Siellä on. Eli Shamani löytyy tuolta, Golfinbull tosta, Tauriel, Legolas ja Kapteeni. Aika hyvältä näyttää. Mihin mä laitan tätä kameraa tässä kohti?
veikkaan, että tästä voisi tulla ihan hyvä angle. Ehkä jotain tällaista. Alright, sitten me lähdetään pelailemaan, eiks niin? Onks prio? Prio. On vähän huono tuo sormus, mutta katsotaan nyt taas. 4. Mä saan päättää. Mä menen eka. Kutsut sä mitään? Kapteeni kutsuu Heroic Movin. Ai, Heroic Movie. Ja kutsutaan heti alkuun Heroic Channel täällä. Ai. Klitsi. Heroic Channel. Okei, en mä kutsu mitään. Käytetään mahdit sun tappamiseen. Saat mennä sit kapteenille eka. Niin kapteenilla on tää koko sen epottu warbandi ja just näin. Kapu voi ottaa kiinni ton ja ton tosta. Niin sit sarsee tämän ja sitten ottaa tuon ja sitten Warcryder sarsee Legolakseen. Tai no ennen sitä heittää ton Throwing Spearin eli osuu 5. Ei osu. Ei osu. Jatkaa Legolakseen. Molempia ei taida ihan edes päästä. En tiedä, tuleeko vastaan sieltä seinä. Sitten täältä pääsee. Sieltä päästään hienosti. Pistetään aika tää jengi niin ihan kiinni tuolta, eli mennään Taurieliin. Taurieliin kiinni. Sitten toi menee tosta ja sit supportit. Supportit sinne ja sitten tää kilpiörkki pääsee nyt tästä tänne ottaa ton kiinni, kenessä on kapteeni ja kyllä. Sitten tää tulee kans siihen. Pikku tarkkaan. Sitten täältä otetaan kapteenille speari ja sitten tää speari voi mennä tänne opolle. Ja siinä oli muuvi, eli nää on vielä liikkumatta täällä. Näyttää hyvältä. Mennään heti ottaa tuolta kiinni. Mä pikkasen käännän tuota keihästä, niin osuu eli täältä. Mennään varkiin kiinni tolla. Kyllä se ainakin sillä Legolaksella pitää se supportti olla. Muuten se wiffaa. Mä itse asiassa otas tohon supportti, tohon fightiin. Mennään tolla supporttaa sitä Legolasta. Sitten mä sain liikuttaa, eli noi oli nätisti kiinni, niillä on supportit. Eli täältä pitäisi sit varmaan tulla vähän niinku zonailee. Noi varmaan ihan vaan vähän pakitetaan, odotellaan, että sä tulet sieltä. Vaikka mennään silleen, että sä et saa tuolla sun gollifimbulilla molempia. Okei, ei mulla varmaan sit kauheasti muuta, mitä mä voin tässä kohti tehdä. Sit sä saat liikuttaa sun loput. Joo, tuon vähän lisää jengiä täältä. Sieltä tonne ja täältä voi pari örkkiä ja sitten liikutetaan se shamaani tänne ja sit kästetään yhdellä villillä se Channel Transfix Legolakseen. Legolakseen? Eli 6 kästä. Niin sä channelasit sen. Ja mulla on mitäs mulla on 3 villiä, eiks niin? Legolaksella. Eiku 2 villiä Legolaksella. 3 feittiä, joo. Eli 2 villiä löytyy Legolakselta. Nyt kyllä heitetään sitten ne molemmat. Tää on tärkeä kiekka. Alright. Sieltä löytyy 6. Voitte vaikka tsekkaa instant replayn, jos ette usko. Ja sen saa takas sen. Totta, mä saan pitää sen. Nonni. Sitten Legolas vois homma. tonne ja sit liikutellaan
eka tää varki. Jotain. Haluan jäädä 6 ulkopuolelle, mutta 8 sisään. Ja liikutellaan se tänne. Nyt se voi sitten heittää keihäällä. Ja Just näin. sitten kolofimpuli. Fimbles, fombles. Kolofimpul voi kans niinku tulla tähän näin. Ja sitten Onko se 3 mahtia? 2 mahtia. 2 mahtia. Se saa sen ilmaisen herokombatin. Joo. Se on kyllä kova. Eikä varmaan maksakaan liikaa. Mm. Ei ole hinnalla pilattu örkki. Ei. Sitten on tuohon ja sitten mä jätän tänne keskelle 2 örkkiä, että tosta vielä 1. Kyllä, hävytön. Ja oikeastaan liikutetaan tämä sittenkin tänne, pitää valmiiksi. Alright, oliko siinä koko muuvi? Joo. No niin, sit tulee kierroksen kohokohta, eli pääsee ampumaan tuon Legolaksella. Eli Legolas on siellä kombatis Vargin kanssa. Saadaan 3 shottia ottaa. Yes. Lähdetään eka ampuu Spear Supporttiin veke. Eli siihen ensimmäinen. Ja mitään ei oo siinä in the way tai blokkaamassa line of sightia. 2 osutaan. Ai että, kyllä vaan tekis mieli heti käyttää mahtia. Hetkonen, niin se on 3 4, niin tarvii 5. Joo. Ihan sikana tekis kyllä mieli mahdittaa se. Jos Joonatan kattoo, niin ihan vaan sitä varten, niin mahditetaan Joonatan tästä 4-5, niin saadaan ehkä yrki tapettua. Just näin. Tää on kuitenkin Blitz-peli, niin Joo. nyt oikeastaan korkea aika tässä kohti alkaa mahtia käyttää. Sitten voi olla kuolleet sitten. Sitten on 2 shottia vielä. Ja ei mun varmaan sitä ole kannattanut. Ammutaan sitä varkia vaan tosta noin. Ei ammuta. Ammutaan tonne noin. Katsotaan vielä. Tuleeko sieltä boostiin tuveita? Miltä näyttää sieltä suunnasta, että vaikea katsoa? Ei tuu silleen, kun noi oksat on vähän ylempänä. Okei, eli sinne sit 2 kutia. Vielä osuu molemmat ja yhä haetaan 5. Siellä on 1 6. Sitten yhden härkin saa vielä poistaa. Alright. Yes. Siitä ampumiset. Mulla oli tuolla vielä, että Ei, 6 osuu, kun on liikkunut, niin yritän tonne. Kyllä, Warcrideri. Ei osu. Ei osu. Yes, kuvakulmat on vielä ihan järkevät. Fight face, eiks niin? Joo. Sitten mä kysyn. Sumprio, kutsut sä mitään? Niin kapteeni menee pakosti tolle yhdelle tänne. Niin kutsutaan Heroic Combatti sillä toisella mahdilla. On se kova. Joo. Meikä ei kutsu mitään tässä Fight Faceissa. Sitten me käydään ekana se. Siinä olisi kilpikaveri ja Clive Supportti, eiks niin? Joo, kapteeni ja... Aha. No sieltä tuli 6, eli voittaa vaihtella kapteeni. Hävyttömät haltijat. Sitten vaan isketään. Ja tosiaan toinen 6 vielä. Otetaan sisään. Nyt tulee sieltä sitten. Haltijat laittaa nyt kovaa. Yes. Herokombatti oli sit siinä, eiks jes? Joo. Sitten mä sain päättää järken. Eiks niin? Joo. Otetaan vaikka sit se Legolaksen kombatti. Siinä varakin saa Joo. 2
Kaveri two-handää. 4 menee meikäleiksi, niin yes. Ja sitten Legolas ylös. Kuolee. Ei kun silloin nyt se kilpi. Eli ei kuole. Legolas ylös. Mä tein muuten tyhmästi, kun nää olisi molemmat tappanut sen vargin. Sitten two-handeri ylös. Ja Clive ylös. No Clive jos tappais sen. Sitten katsotaan, että jääks vargi kuitenkin. Nyt olisi näyttö paikka. Eli Karitsia. Kasi haetaan. Ei karkka. Alright. Yes. Sitten vaan. Otetaan vaikka tosta. Sulla on siinä kilpiveijari ja two-handeri. Vastaan meikän sieltä kaveri. Joo. Pinkki on two-handeri. Silta. 5 pääsi. Kun tuli Snake Eyesit. Ai. Sit vaan saat vähän peruutella. Varmaan mahut sinne taaemmas. Jotain sellaista hyvä. Sitten käydään toi rivi. 6. Ai että kun meikällä kuumat nopat. Ja woundi tulis. Sieltä sitten seuraava. 3 ollaan. 5 teikälle, eli sulle menee. Sitten tarvii 6 varmaankin. Onko se D6? Joo. 1. Ai että. 2 Snake Eyesia heitti. Sitten ois Tauria. Vika kombatti sieltä. Suppa. 4. Ai että kun tekis mieli käyttää 2 mahtia, mut säästetään nyt sit noin. Ja mikä deffa Taurialla? Se on 5. Eli 5 tartte. Ai. Sieltä tulee 6. Mä heitän huvikoksi yhden feiti. 1 feitti Taurialta. 1. Okei. Ja sit tätä Ineesen wundi. Alright. Sen pituinen sen kierros. Joo, mulla on 4 kuollutta. 4 kuollut. Muuten kuollut kukaan, mutta Taurille wundi ja feitti lähti. Legolas käytti 1 mahdin. Jes, ei muuta kuin prio vaan. Menee sulle. Kuka menee ensiksi? Mä otan prion. Sä otat prion. Tuleeko heroikkeja? Vitsi, kun tekis kyllä mieli ottaa Taurielilla. Aika paljonkin. Toki sit mä pääsen reagoimaan, että Mä en kutsu mitään. Eli saat mennä normaalisti ensiksi. Joo. Tehdään silleen, että sarsataan ne tämä kilpi suoraan ja sit se, no se ei ihan tohon pääse, mut jäädään tohon. Nyt jää vähän vesin päälle. Ota vähän takas. Siinä. Eli kilpikaveri kiinni. Joo. Yes. Noin ja sitten silleen nyt zonia, niin no liikutaan vaikka tämä tosta Taurieliin. Taurieliin, yes. Ja sitten täältä mennään two-handerilla ottaa tuo 1 ja sitten tää toinen. Tohon se ei pääse. Ja nyt päästään tuomaan Taurieliin toinen ukkeli. Ja sit molemmille tietenkin spierit. Noniin, asiaa. Noin. Sitten mennään vaan träppää. Tai otetaan tämä ja träpätään ja sitten annetaan sille supporttikin. Sitten aktivoidaan tuo shamaani. Kyllä. Ja käytetään siltä 2 villiä, eli kaikki loput villit transfixiin. Okei, kehen se menee? Legolakseen. Legolakseen. Elikkä 5 tarvii. 6. Ja nää oli nyt loput villit. Joo. Sitten mun ei varmaan kannata sitä mun omaa enää säästää.
kun ei ole muuta spellejä tulossa. Eli nyt sitten 6 haetaan taas. 2 ei jauda mahdillakaan. Yes. Ja tuodaan sitten shamaania tähän ja sitten siinä on, tuodaan sille eteen näitä spierejä. Kyllä. Shamaanilla on kans spieri, että se voi nyt supporttaa sitä. Kyllä. Sitten täällä, niin toi kapteeni, sillä ei mahtia enää ja sillä on 1 wound ja 1 feitti. Ja Legolas on transfiksattu, se ei voi liikkua, niin mennään sitten vaan, että otetaan toi ja toi toinen warrior kiinni tosta. 2 warrior kiinni, yes. Sitten tuodaan täältä ukkeli tähän näin. Ottaa vastaan, jos toi liikkuu toi elf warrior. Ota pikkasen vielä taaksepäin, ihan ei oo tuumat tosta kahdesta. Hyvä. Noin. Sitten nää voi jäädä tonne ovolle pitää, mut laitetaan ne silleen, että ne voi olla vähän lähempänä tuolla. Sitten tässä on kaikki liikkunut. Ja sitten sarsetaan täältä tai liikutetaan tähän ja sitten heitetään sitä keihäällä ja vitosta kanni. Voi. Sitten se voi sarsee sen ja kiertää tohon. Kyllä. Ja sitten pistetään täältä kilpiukkeli tuohon tähän kiinni. Yes. Ja sille supportti. Ja sit Kolafimbuli. Se Ai. Kyllä on nyt känkätään haltia. Ja sit mulla on vielä täältä nämä, jotka on opoilla, niin tää voi siirtyä tänne, että se pitää tuota opoa, mutta se on vähän tuolla piilossa. Ja sitten pistetään täältä nyt. Oho, siellä onkin vielä 1 ukkeli. Pistetään se, tulee tänne näin ja sitten täältä tulee toinen ukkeli valmiiksi. Noin. Alright. Siinä oli kaikki. Siinä oli kaikki muovit. Sitten mä voin yrittää vähän lähteä salvagea sen verran kun pystyn. Mitä taas tosta, että saisko tolle tuotua supportti, jos menis kombattiin? Kyllä sais. Se voisi olla ihan hyvä siirto meiltä. Et jos me otetaan tää kaveri tähän, saadaan revittyä se sitten tosta Golfing Bull ja Hero Combatista pois. Ja sitten suorassa linjassa riitti 6 tuuman liike tuoda vielä supportti kans. Toi on vähän screwed, toi kaveri. Mut sitten tollekin kyllä haluis supportin vielä sinänsä pitää. Voi nyt pentele. Minkä teit Joonas. Eli varmaankin sit kuitenkin halutaan tuolta vielä tuoda toho. Että sä sit tuu niinku tappaa tuolta koko rysää. No en mä nyt tiedä mitä noilla. Tuodaan nää vielä tänne, niin on sit ensi vuorolle vähän jotain apua. Legolassia paikalle Transfixiin tossa noin on kaikki sidottu paitsi toi ja toi, mut ne mä haluun pitääkin aika lailla varmaan salee tismalleen siinä toki jos mä tohon ottaisin. Tässä on 1 two-handeri. Otetaan tää tähän, tän kaveriksi supporttaa. Itse asiassa ei. Otetaan se ihan niinku kombattiin. Periaatteessa mä voisin mennä tonnekin. Mä menen tästä näin täällä kaverilla tänne. Tuolla kun ei control zone oo, niin otetaan tosta toisen spieri, niin sleijataan ne miehisesti molemmat. Eikö se ole ihan hyvä? Jes. Sitten ei oo enempää siirtelyitä. Shootface, Legolassa Transfixis, niin mulle joo. Ja sä heitit sun keihääs jo. Noin 2 keihää. Siitä me faikataan. Joo, nyt se oli mun peri joku, kutsutko mitään?
Ai että kun tekis mieli ottaa Taurielille nyt kun Hero Combat. Silloin olisi 4 ätäkkiä. Se kun tarvii 5 noihin kilpiörkkeihin. Ei me nyt... olisi 2 vastas. Niin, ei me nyt kyllä silloin oteta. Eli mä en kutsu mitään. Kutsut sä mitään? Mä kutsun sillä Strikein. Anteeksi kenellä? Golfinpulilla. Eikö niin kun sä jäät Se on Fight 4, Totta. niin me otan sitä riskiä, että sä heität 6. Joo. Niin, Ymmärrän. mä pääsen ainakin tasoihin sitten. Niin sä pääset tasoihin, mut mulla on Elvenblade yhä. Ootko varma? 3 plussilla menee yli sitten, kun se on Fight 4. Eikö niin, sä voit päästä ylikin jo, totta. Joo. Niin sä pääset vähintään tasoihin. Okei. Lähetäänkö me sit vaan taistelemaan? Eli sä saat nyt sit päättää järjestyksen. No, katsotaan miten tuossa Taurielissa käy. Niin. Eli Tauriel 3 noppaa base ja se saa 1 lisää Blade Mistressistä. 6 pohjalla. 6. Katsotaan mitä mä heitän. Ai. Tripla 1, mutta 6 kierähti vielä sieltä. Eli meikälle menee nyt sitten. Eikä tarvitse käyttää luojan kiitos, ei tullut Quattro 1. Ja no, sittenhän me vaan heitetään puukkoa örkkien naamaa. 5 haetaan. Niin, 1 lähtee. 1 lähtis. Taas vois Ilmari testailla, että pitäisikö mahdittaa 4, mutta ei nyt mahditeta sitä 4. Eli otetaan sit vaikka Sale tää örkki tästä hautuumalla. Joo, otetaan sitten täällä tää two-handeri vastaan toi kilpi. Two-hander vastaan kilpi. Ja mä two-handään sillä. No mäkin two-handään. 1. 6 on se hyvä. Ja just sillä kriittisellä two-handäyksellä. Ai että, nyt oli kyllä aikamoinen flex kill. Saadaanko videolle KO Street Fighterista? Tässä on mulla 2 kilpiukkoa vastaan toi ja support, ja sulla on 1 support siellä kanssa. Kyllä, rehdisti taistellaan. Mä oon 5. Sä oot 6. Meikä joutuu pakittaa. Mahtuuks toi? Katsotaan pääseekö se. Kyllä se suorassa linjassa pääsee nippa-nappa. Vaikka meni. Ei se kyllä varmaan olisi päässyt. Mennään sitten tohon noin. Pakko mennä tollain huonommin. Mut sit mun ei tarvitse tällä peruuttaa. Make weight. Joo, eli tähän tarvii 6, kun se on kilpi. Tai mullahan plus 1 to wounds, kun on outnumber, mutta Totta. ei riitä sen. Ei riittänyt. Sitten täällä on tää kapteeni vastaan 2. Joo. Ja kapteeni on varmaan D6, eiks niin? Mut Joo. Onko se kilpeä semmoista? On. Mä shieldaan, niin mulla on 4 noppaa. Niin sillä onhan baseina kilpi sillä Motorolla. Joo, se tulee mukaan. Tehdään mä two-hander. 6 pohjalle. Out of tray. Tupla 1. Eli sul menee. Sanoit, että sä shieldaa. Joo. Me joudut peruutella tänne. Yes. Sitten otetaan täältä niin 1 vastaan toi Glaive. Joo. Käytetään 2 nappaa. Ja mä shieldaan. Out of tray. Taas snakeit. Nice. Shieldasit kuitenkin, niin selvitään hengissä häpeällä. Sitten täällä, kuka tuli tänne, niin vastaan yhtä spearia. Joo, 2 nappaa dueli. 6 Kutonen mullakin. Sitten 1 napalla isketään. Oi, toinen 6. Sitten otetaan se Warcrider vastaan. Toi mihin se charsas, ja sulla on varmaan toi support siinä. Kyllä. Sulla oli 5 tossa. Mä käänsin sen ohjelmapalani siis, niin sitten 5 mullakin. Eli meikälle menee. Sitten lyödään ylös. Ei riitä. Saat vähän pakittaa tänne. Sitten otetaan Golfinbull, niin mä heitän sen Strikein eka sinne. Strikeaa reilusti yli. Eli se pääsee 3 fightilla 7 Fight 7. Aragornin haastama. Ja sillä on 2 attackia plus 1. No niin, mua alkoi pelottaa, niin mä kilpeen tässä kohti.
Kutonen siellä, no ei tarvii edes heittää. Laittaa. Ja Proneen menen, Joo. tuplasetti. Vitosta varmaan haetaan, eiks niin? Joo. Sieltä. Helposti. Ensimmäinen haltija kuoli. No, ei auta. Eli nyt on HYKKN, VQ, 6 örkkiä plus 1 Warcrider kuollut ja 1 haltija kuollut. Joo. Joo. Mun breikki on 15. 15 kuollut vai? Joo. Alright. Jonkin verran. Mulla oli 14 modelia ja mulla on sit niinku 8, eiks niin? 7 ei vielä riitä. Prio! Oho. Ui, sä käännät Toi oli sen. tommonen... Mikä se on? Beyblade? Joo. Beyblade, en mä muista. No niin, eli nyt sä saat päättää. Tupla ykkösen mä saan päättää. Jes, mä menen eka. Kutsut sä mitään? Ei kutsuta. Ei kutsuta, okei. Sit mä menen. Beybladehän se on. Sä et kutsu mitään? Okei. Hänellä oli 1 mahti jäljellä, oliks näin? Joo. Okei. Milläs ihmeellä me päästään niinku sit tonne? Okei, lähdetään Legolakselle nyt, eli chargataan tohon, rotatoidaan tonne. Katsotaan vielä, onko meillä niinku kamera silleen järkevästi. Legolas noihin 2 ja se oli alle 3 tuuman liike. Legolas on kyllä vähän riskipelaaja, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Ihan me niinku ehdottomasti toi sun kapteeni halutaan tosta tappaa. Tästä me saadaan tää näihin 2. Tästä me saadaan tää prinsessa sit näihin 2. Meneekö se tohonkin kiinni? Just näin, eli sinne. Mulla on nyt se isompi fightti, niin jos mä teen nyt tämmösen systeemin, että mä otan noin 2 kiinni, noille ei mitään terroria kyllä taida olla, ja tuon supportin sinne ja sitten heitän ison 6 meherän, niin sit voi olla, että mä teen jotain hyvää. Olen luoja. Toki mä voisin vaan sekuroida tää nyt mahdollisimman paljon. Mä teen sittenkin näin. Mä oon vähän nössöllä tuulilla. Kun me saadaan saada toi Warcrider trappiin, niin mennään sinne noilla. Tää voi tulla tonne. Tää voi tulla tonne. Tää voi tulla tohon. Tää voi supporttaa niinku. Tää voi tulla tohon. Sä varmaan saat sen sit kiinni, mut mennään. Se on mun prio, joo. Niin mennään silleen, että Tauriel ei kuitenkaan jää trappiin. Tauriel hoitaa homma anyway. Tossa on noin. Se on nyt ton zonin sisällä, niin Niin totta. haluatko sä chargea sen? Sittenhän mun on pakko chargea tuolta toi örkki. Valid point. Ting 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 ting. Tossa on ukot kiinni, noin 2 otti ton, Legolas meni tohon. Ja. Sitten se varmaan on mun siirto siinä. Joo. Täällä on vielä jengiä, niin katsotaan. Täältä pääsee Two-Handerit Chargeet tonne Legolakseen. Kyllä. Sitten siellä supporttia. Joo. Tässä voidaan viedä tolle supportti tolle Spearille, sitten tää voi olla tossa ja sitten tää Shamani voi kans supporttaa täällä. Hetkonen. Eiku toi onkin tossa jo. Pistetään Shamani mieluummin, että se voi mennä tänne pitää tota ovua. Alright. Sitten täällä on toi pitää opoa, niin liikutetaan se vaan tonne piiloon ja Yes. sitten tää voi olla tuolla ja siinä oli kaikki. Siinä oli kaikki. Okei.
move face tehty, sit pääsee ampumaan. Eli Legolaksella olisi nyt sit ampumista. Legolas ottaa tuolta niin 3 shottia, ekana tapetaan sitä two-handeria ja sitten tapetaan näitä 2. Eiks niin? Haetaan 2+ saadaankin. Ja sitten eka siihen ei kun nyt mä voin heittää, ne on kaikki sama-arvoisia, eli vitosia haetaan. Ei tuu yhtään. Tosta kyllä taas yhdellä mahilla sais niinku 2 solttua siitä taistelusta pois. Se voisi olla ihan fiksu, se on vielä se two-handeri, et sit sä et niinku vitsi kun tekis taas mieli mahdittaa. Mä varmaan jälleen kerran Joonatanin mieliksi niin mahditan tosta tonni. Tapetaan se two-handeri. Joo, se lähtee. Mä siirrän tätä. Niin sitten jos mä häviin sen fightin, niin mä kehtaan vielä ottaa noit 2 törkiltä sit puukkoon. Noit 4 mä en haluis. Varsinkin kun se on se 2 käden puukko. Jes. Sä tammut tolla tyypillä, niin sitten se shoot face oli siinä. Joo. Siitä me taas mietitään, että tuleeko calleja. Mä kysyn tässä kohti sulta. Mä kutsun sen Free Heroic Combatin golfin pulilla. Näin mä vähän aattelinkin. Ja sitten meikä vois ottaa taas Taurelilla. Siinä mulla on 3 mahtia. Tekisi ihan sikana mieli. Nyt siellä on 1 pieri. Et mulla olisi sinänsä paremmat saumat tappaa. Sitten pääsisin 2 spieriin. Otetaan Heroic Combat Taurelilla, niin saadaan hyvää kontenttia. Eli Taurelilla kombatti, Legolaksilla mä en kutsu mitään. Sillä on 1 mahti jäljellä. Ja tuolta tuli sitten Heroic Combatti. Yes. Eli sit me otetaan roll-offi. Meikä heittää, että kumman menee eka, eiks niin? Menee pahiksille, eli sit ois toi Golf Impulin kombatti. Elikkä siellä mulla on vaan 2 attackia, kun sä Charles ja sit... Joo, mulla on two-hander ja... mäkin two-handään, kun se on hand and half. Joo, meikä ei two-handää siis. Joo. 6. 6 mullakin. Voitat fightilla. Joo, kyllä tekee nyt hyvää. Onks toi normivarki mikä silloin? Joo. Silleen mitään huijausta, että se tekis varmaan mieli vähän lyödä sitä alta pois. Kyllä me halutaan se varki poistaa sieltä, se tekee sitä vaarallisemman kaveria. Eli varkiin tuli vuoki. Se lähtee ja sitten Throne Rider 4. Yes. Swap ja pystys ollaan. Yes. Sitten onko se Sitten se Taurieli, joo. Nyt mä sitten viffaan ja otan turpaa ja harmittaa. Niin 4 äkkiä meikäläisellä. Kun tonne puhutaan. Sä oot päässyt. No sieltä tulee kanssa. Joo, 3 lannepalla riitti, mutta 6 saatiin. Yes. Sitten me aloitetaan siitä spieristä. Eli siihen riittää nyt 4. 1. Ykkönen. 4. Ja sit pitäis vielä nyt heittää 5 sit siihen örksiin. Noniin, heitä sit 5. 6. Varma. Ai. Kyllä meikäläis nyt hellitään. Ja sit mä saan liikkua uusiksi. Niinhän se oli se diili. Mennäkö nyt sitten eteenpäin vai mennäkö taaksepäin? Täältä sais... Ei, kyllä mulla on aika hyvät nyt systeemit, eli pusketaan tonne sitten 2 spieriin. Plop. Yes. Mä saan päättää lopun järkeä, eiks niin? Joo. Otetaan tästä alhaalta Vargrider vastaa meikäläisen 2 kukkoa. Meikä Charges. 1 ja 4. 4 ollaan. 6. Alright, sitten out. Tulee 4 strengthillä. Toho. Oliko se... Joo, se on kiilepeli 5 Vitos tarvit, joo.
Ja 2. Ai. Okei. Sitten otetaanko vaikka toi? Joo. Mä two-handerin. Vitoseen, 2 Nelonen. nopalla, vitonen ja sitten yhdellä isketään 4, ei riitä. Sitten voidaan ottaa toi. Mä shieldaan Normisti. 3, 4. 4 sulla. Eli sitten meikä peruuttaa. Ja sitten tosta. Tupla 1. 2. Voitan. Teikä voittaa. 5, koska se on Vitosta joo. 6. 6. Ai. Toinen haltija kuoli. Yes. Sitten siirretään vähän taas kameraa. Otetaan vaikka nyt sitten tää. Joo. Eli se oli se kapu ja mä yhä shieldaan siellä. Joo. No, häntäilen. 6. Sulle menee. Kapu heittää hienosti 6. Sitten otetaanko vaikka se Legolas? 2 nappaa meikäläisellä, 2 nappaa teikäläisellä. Joo. 6. 6. Ai. Ai vitsi, pitäisikö mun polttaa se mahti? Sieltä tulee 2 iskua, se on mun liideri. Mulla on 3 feittiä. Sä oot lähellä breikkiä. 2, 4, 6, 8, 10 on. Eli tosta mä voisin saada sit vielä tappoita. Ei kyllä varmaan. Okei. No, Joonatan katsoo nyt muualle, niin meikäläinen säästää sen mahdin. Eihän mä trapissa oo. Otetaan vielä se. Et sä voit mennä tonne niinku Sinne suoraan. pääsee. Joo, sinne. Oliks Legolas D5? Se on D5, joo. Eli 5. 5. 2 nopalla. Iske 2 woodia. Joo. Oh! Jumalauta. Critical. Ai. Tän takia aina käytetään mahtia. Aina. Tämä joka on ikinen kerta. Voi perse. Varoittava esimerkki. Jes, eli siitä sitten lähdetään. Vittu, sehän kuoli tässä. Eka feitti. Passaa. Toka feitti. Passaa. Okei, no feitit se heitti hienosti. Ai että oli kyllä hävytä. Tossahan sulla olisi muuten riittänyt 5 toisaalta, koska sä saat sen plus 1 to woundin. Mut toi oli tommonen flex killi. Siis 4 olisi riittänyt. 3. Niin totta, 4 olisi riittänyt, totta. On aika kova. Eihän mä sitä edes miettinyt, joo. Ja se two-hander olisi saanut 3. Totta, ois muuten pitänyt kyllä se ihan mahti käyttää tossa kohti. Alright, sit meillä on vielä... No otetaan tässä kohti Tauriel. Joo, siellä on 2 pieriä. Tuolta, joo. 4. Sä oot 4. Mä oon 6. Ja nyt ne on taas sama-arvoisia. 4 haetaan. Ei tullu bundeja. No. Okei. Sitten otetaan toi kaveri vastaan 2 örkkiä. Shieldan. 2. 6. 6. Ja mä tarviin 5, kun on plus 1 tosta armebonuksesta. No, 6 riittää. Ja sitten oli se Glaive vastaan 1+1 sulla. Ota 2 noppaa dueli. 5 pääse. Meikälle menee. Sitten saa yhdellä tökkästä sun pieriä. 1. Ei auta. Teikä peruttelee vielä. Noi. Oliko siinä? Joo, siinä oli. Prio. 5. 3. Meikällä menee jälleen ekaksi. Kutsut sä mitään? Oliko sulla? Sulla oli 1 mahti. 1 mahti on, joo. Mä oon säästellyt sitä. On paha, kun niillä on parempi fighti kumminkin ja niillä on sitten 2 noppaa yleensä. Mä en kutsu mitään, että mennään näin. Et kutsu mitään. Alright. Eli meikä saa sitten taas liikutella.
Joo. Alright. Operoidaan toi Golfimbul-alue ekana. Mennään tästä hänellä vähän niinku häneen tonne niin pitkälle kuin päästään. Otetaan hänellä hän kiinni, saadaan control zone pois. Otetaan hänellä kiinni vargi, niin saadaan control zone pois. Ja sit pujottelijapojat tulee nyt träppäämään todella ilkeästi. Saiskohan tän asetettua kuitenkin vielä vaikka tohon, niin musta tuntuu, että nyt sun Warglider on Salee kanssa trapissa. Täältä kuoli harmillisesti yksi kaveri pois, ei se mitään. Me voidaan Salee tuoda tää kaveri nyt sitten tohon. Tää kaveri tohon. Ai, Legolas on kyllä nyt vähän silleen, vähän niinku olevinaan kiivelissä. Mä en tiedä miten mä saisin puskettua itteni tonne zoneille. Jos mä Legolaksella jos mä tällä kaverilla tuun niinku tähän ja Legolaksella sit chargeen ton kapteeni ja lähden sit niinku tolta puolelle rotatoimaan niinku tänne. Vähän jänskättää, mutta mikä siinä. Cliven täytyisi nyt sit puolestaan tehdä iso työ tässä. Ja Taurielin täytyy nyt sit tehdä yhä iso työ tässä. Otetaan tosta noin kaksi spieriä kiinni. Ja sen verran vielä tuun muokkaamaan siirtoa, että varmistan, että Legolas ei liiku yli 3 tuumaa vahingossa. No. Siinä oli mun siirrot. Sitten otetaan täältä, niin sarsetaan tää, että mennään träppäyssä. Joo. Ja Kuumat oltavat. sitten tästä mennään 1, 2, 3, 4, 5. Mennään niinku, et ei mennä kiinni Taurieliin, vaan träpätään sitä tossa. Okei. Niinku noin. Kunhan se on träpissä siinä. Ja täällä oli 2 tyyppiä. Niin viedään tosta suoraan base-kontaktiin, että saadaan se armibonus Legolasta vastaan. Ja täällä sama homma, jos mahtuu. Noin. Sitten tuolla oli, jätetään toi obolle. Shamaani olisi täällä, niin mennään sillä supporttaa tuota. Kyllä. Sitten siinä olisi Siinä oli. sit sun ampumisia. Joo. Sitten sulla oli täällä sulla vielä 1 sörkki ja tuolla sulla oli 1 sörkki holdailee. Oliks niin, että tuolla kapteenilla oli 1 puundi jäljellä ja 1 feitti jäljellä? Joo. Okei. Meikän ampuminen, eiks niin? Joo. Näin me todettiin. Legolas saa ampuu. Ammutaan omaan kombattiin. Aloitetaan sit spieristä, mikä sulla on siinä. Ja sitten sen jälkeen niin heitellään sit siihen kapteeniin. 3 shottia. 1 ei osu. Sitten ekaksi siihen spieriin. Saaks mahtiin vaille valmis? Mitä kävi viimeksi kun en mahdettu. Sieltä tulee sitten se +1 ja ai että. Tiedätkö, meikä mahdittaa nyt ton. Mä tapaan sen nörkin. Viimeksi kävi huonosti, kun en. Ja sit mä voin vielä heittää sen rehellisen 6 sitten kiitoksena tuohon kapteeniin, niin sit sekin kuolee. Eli kapteeni. Kyllä kannatti mahdittaa mun mielestä. Joo. Okei. Sulla ei ole ampumista. Fight face, meikän prio. Kutsut sä mitään? Niin Golfimbulissa on nyt 3 tyyppiä, niin mä sanoisin, että mä käyn sen strikin nyt vielä se vikamahti. Ihan fiksu veto Salee. Eli strike Golfimbulille. Mä en kutsu mitään. Legolaksella on nyt mahdit käytetty. Taurielilla on 2 jäljellä. Mä saan päättää järkän. Otetaan tosta noit
normiukkoja eka pois. Katsotaan miten pelikenttä kehittyy. Eli tossa olisi ensimmäinen. Two-hander sulla siellä, 2 dueliin. Teen normisti. 3. 1. Pääsit nollaan. Sitten lyödään sitä. 3 ei riitä. Sitten käy kaveri. Pökätään tosta suoraan tuonne. Yes. Otetaan tuolta. Tehdään shieldi. Yes. 6. Voitat. 6. Ai. Sitten tuolta. Nää oli hyvät. 3. 2. 2. Ei kuole. Pistää se tuonne opolle päin. Joo. Tosta toi kaveri vastaan 2 örkkiä. Mä shieldaan. 6. Eli teikä peruuttaa. Sitten otetaan tosta mun glider, joka on piiritetty. Dueliin 2 noppaa. 5 pääsen. 6. 6. Ai et, nyt on huono tuolta. Sitten tulee, se on trapissa. Joo, 4 haetaan 6 nopalla. Joo, plus 1 to wound. Näin. 4 ihan sieltä tulee. Se oli varma tappo. Ja sitten on enää, tuolta sitten voidaan ottaa Warg Rideri. Niin silloin 1 vätäkki. Mäkin otan nyt yhdeltäkin tähän. Voitat. 6. Ja ylös lyödään. 5 lähtee. Heitä vielä kourate sitten Vargille. Varki jää kentälle. Nekin jää, mä haen sulle täällä. Luulen, että se, onko se trapissa? On se Ei varmaan. niin joo, mä träppäsin sen, mutta mä en varmaan saa tietysti splittaa anyway, kun Niin mulla on joo, se yksi joo. ätäkki, niin siellä on sitten normivarki. Nyt on herot enää jäljellä. Aloitetaan vaikka mun heroista. Tuolla on toi Legolas. Eli siinä sitten mun 2 ätäkkiä vastaan sun kilpeetkö vai et? Kilvetään. Kilpeetkö, okei. Sitten vaan. No sieltä tuli 6. Tuonne. Sitten Legolas sait puukottaa sen nyt hengiltä. Ei tuu kuin 1 ja 2, niitä eikä peruuttaa. Mennään ovelasti tänne näin. Siihen suuntaan. Yes. Otetaan se Tauriel sieltä, eli siinä oli nyt vaan 2 tyyppiä kiinni. Ja 1 oli vaan trappää. Ja toi on support. Joo. Meikällä 4 Meikällä on 6, teikällä kans. Mulla on parempaa 6. Sitten vaan niitä vierejä, mitä siinä on. 1, 2 kuoli jo 2 nopalla. Yes. Mä oon 1 päästä breikistä nyt. Niin, että golfin bullin päässä, niinkö sä mulle kerrot? Joo. Okei, katsotaan mitä käy sit siellä. Joo. Eli sitten tuolla olisi nyt träpätty golfin bull vastaan 3 tyyppiä. Strike kutsuttu. Niin. Otat sä strikin tässä kohti. 2, pääset tasoihin. Ja nyt mä mietin, mulla on tosta tää kaveri, joka two-handää. Sitten mä voisin ottaa tosta 2 noppaa. Ja tosta 1 nopan. Eli tämmöisellä setillä mä lähden heittämään. Ja mä teen nyt normilyönneen, että ei tuu tuuhentia. 5 ollaan. 5. Sulla ei ollut mahtia nyt enää, eli me ollaan tasoissa. No, 1 ja 2 mulle. 1 ja 2 sulle, meikä heittää 5. Eli haltijat ottaa tosta sen. 1 lyö nyt sit tuplana. Ja kun se on trapissa, niin sieltä tulee noin. 1 lyö normina, sieltä tulee noin. Ja two-handeri lyö noin. Mikä sen defense oli? 5 on defense. 5. Eli 4 ja 5. Yksi, 2, 3 taisi tulla. Joo, 4 oli two-handeri ja 5 oli toi. Eli monta woundia siellä. 3 woundia olisi tulossa. Eli se seivaa 5 kaikki woundit. Ai mitä? Sillä ei ole feittiä ollenkaan, että se seivaa kaiken 5. Okei. Et sillä on se Vähän. impressive virti. Eli 3 noppaa. No, seivas vain 1. Jääkö eloa? Montako woundia? Ei, se kuolee 2. Ai. Golfin bull delasi. Ja se vielä breikkasi. Ai että se oli aika kriittinen. Sitten meillä on prio. Tosta 4,
kolmosta. Nää on mennyt mulle. Otan itselleni, sulle ei taida olla mahtia enää kentällä. Mä oon breikissä. Sä oot breikissä, eli mä saan nyt sit liikutella. Eli tosta nyt sitten Tauriel pääsee tonne alueelle ja ottaa ton sun shamaaniheron kiinni. Legolas, siis tää kaveri tulee alueelle ja ottaa tän kiinni. Ja Legolas peruuttaa 3 tuumaa tohon. Eli tuolla ollaan. Tonne pitäisi vielä päästä. Tää ei taida olla zonilla. Ja se ei ole tuolla alueella, niin mä voin täällä ottaa sen kiinni niin, että mä itse oon. Tää on tuolla alueella. Eli se me halutais nyt sit puskea sieltä. Toi on alueella. Otetaan tähän tämmönen tyylikäs obotrappi. Eli nyt sä et pysty sit peruuttaa kuin obon suuntaan ja siihenhän sä et saa jäädä. Vautsi. Ei kun nyt mä mokaan, kun mä otan näitä kiinni. Ei se mitään. Otetaan noin kiinni, mitä otettiin nyt kiinni. Tol toho. Noi kaikki karkaa. Tää kaveri tulee 6 tuumaa tonne alueelle. Tää kaveri tulee tonne alueelle. Joo, mä ihan unohdin, että nää juoksee. Eli sen näköistä on nyt sit täällä meillä. Sit saat sä liikkuu ja heittää korkitestejä. Aloitetaan täältä. Speari lähtee karkuun. Pois. Seuraava. Se pysyy. Pysyy. Ja Metkö tykkää Legolasta? joo, mennään siihen kiinni. Yes. Sitten tuolla toi kilpi pysyy. Vahvasti pysyy. Ja sekin menee Legolakseen. Joo, ai. Mulla vielä liiveri kuolee. Sitten tää kilpi. Joo. Se ei pysy. Se ei pysy. Sitten Speari. Yes. Ei pysy. Ja sitten se Speari siitä. Se pysyy. Siinä päällä supporttaa tai sitten mitä ikinä haluutkaan. Joo, pistää se trappaa Taurieliin suoraan, niin saadaan sen bonuskin sitten. Sitten sä oot sillä alueella vielä. Sitten tää, joka on tällä keskiopolla. Ei pysy. Yes. Ja sit Ja viimeinen vielä tuo. sieltä. Se Ai. Yes. Yes. Shoot face. Legolaxel on suora line of sight tähän kaveriin, niin aletaan eka ampua sitä. Osuu. Tappaa. Sitten Legolas ampuu omaan kombattiin. Eka sitten Osuu. Tappaa. No nyt suorittaa. Ja sitten vielä Spearia. Osuu. Ei tämä. Siinä oli shootti. Fight face. En kutsu mitään. Eli sitten käydään loput läpi. Onko sulla vielä maiktia tän? 2 mahtia Taurielilla. No, ei ole oikein mitään semmoista kutsuttavaa. Aloitetaan sun kapteeni vastaan mun tyyppi. Mä yritän sen tästä vielä kyllä tappaa. Shieldaan sitä. Tuhändään. 4 pääsin. 6. Menee sulle. Legolas vastaan Örkki. 1. Menee mulle. Out of tray. Ei tapa. Yes. Se voi hypäkätä tosta. Just näin. Tosta vastaan toi. Se on trapissa. Normisti 6. Onko se D3? Ei kun D4 on tuo parkki varmasti. Joo, eli 5. Ei riitä, joo. Normisti löi. Tommonen setti.
Otetaan dueliin 2 ja sitten toi. Voisin tuoda 4 ollaan. 4. Eli meikälle menee. Sit sä olit räpis, koska nyt sä pääsit vaan tohon. Niin eka setti, paitsi että tää tuli nyt jo tuplana, koska siihen musta näyttää 1. Toi ei vielä riitä, eli tälle vielä toinen. No se tappaa sit 6. Tuolta. Siellä on Spear. Yhdelle 2. 6. Ja sit nyt on yhdellä 2. 6. Se clearasi sen. Ja vielä on Tauriel vastaan Shamaani. Mulla 3 noppaa. Joo, Shamanilla on vaan 1 attack. Yes. 5. 6. Oi, vahva 6. Tauriel käyttää tokavikan mahtinsa. Voittaa taistelun. Sitten tulee 3 strikea. Mikäs defense niillä on? Varmaan 4. Joo. Katsotaan vielä nopeasti. Oho, se on 5. 5. S3D5. Oliko 2 woundia? Joo, ja 1 fate. No sitten ei saa auta. No, en mä tiedä, käytetään 1 mahti siihen, niin tulee 1 woundia, se on dramaania. Ei te fate. Mä otan sen sisäisen woundin. Eli sillä on nyt 1 woundi ja 1 fate. Okei. Ja päkätään tälleen, niin ollaan ehkä tässä upo rangeissa. Eikö niin, muhan piti kvartaroida sut, että tää peli päättyy. Eikö se niin mene? Mä jotenkin ajattelin automaattisesti, että tää on viimeinen kierros. Katsotaan. Mutta sä kyllä taidat olla kvartterissa. Eihän mä edes miettinyt silleen. 7 kentällä, niin saattaa olla 1, 2, 3, 4. 4 sulla on täällä. Joo. Onko 7 kentällä on sun kvartteri? Joo. Se on niin paljon kuitenkin ukkoja. Okei, no sit se on siinä. Peli päättyy. GG, hyvä matsi. Alussa oli mulla aika hyvät nopaheitot. Sitten sulla oli pari semmoista ihan ok fightia. Mutta... Joo. Sain kontestettua täällä vähän sen. Yeah. Joo, tää on aika varmaan... Niin sen golfin mulla on F4 base. Niin, se on kyllä paha, kun mä oon näitä F5 varmaan. Se on hyödyllisempi käyttää sitä strikea mun mielestä. Jep. Lasketaan nopea pisteet. Eli tuolla mä oon ainoa. Siitä mä saan muistaakseni 3. Keskellä mä oon ainoa. Siitä mä saan 3. Tossa mä oon ainoa. Siitä mä saan 3. Tuolla meillä on molemmilla 1, eiks niin? Joo. Saadaanko me molemmat silloin 1 piste? Sitä en muista. Mulla on tossa Kirja siinä. Se saattaa olla, että se kello on enemmän, niin siinä on Niin voit se nollille tai sitten dominaatio, se on siellä aika alkupäässä. Joo, eli jos sulla on enemmän, niin saat 1 pisteen. Jos sulla on tuplasti, saat 2 ja sitten ainoa, niin 3. Okei, eli tosta ei saa kukaan mitään. Ja tossa mulla on enemmän, koska Legolas on mun liideri. Eli 3+1 vastaan sun 2, eli siitä mä sain sit niinku 1. Mulla on enemmän. Paitsi mulla on tuplasti enemmän. Joo, niin. sä saat 2 pistettä. Mä saan 2 perät. Sitten mä sain sen golfimbulin syötyä, siitä taisi saada 2. Ja sit kun sä breikkasit mut, etkä breikannut, niin 3. Tässähän tuli aika paljonkin pisteitä sit loppujen lopuksi. Paljon yhteensä. 3, 3, 3, eli 9 plus 3 on 12, 14, 16. 16 mä niinku olisin nyt sit laskevinani. Ja teikä taisi jäädä nyt sit kuitenkin nollille. Joo. Tästä loppu vissiin akku nyt. No, nyt saatiin just hyvin. Yes. Alright, 16-0. Hyvä matsi. Aika hauska niin tämä kenttä ja armeija